Vielä minä kysyn sinulta, minkä nimiset tähdet on täällä Vuokkiniemen taivahalla? Ka en minä tiedä, en minä sitä tiedä. Tiedät sinä eräiden nimiä? En tiedä muuta kuin Otavassa on 7 tähteä, ne minä tiedän, että kolme tähteä on yhdessä, niin niitä sanottiin ennen kolmenaiset tähdet. No, tai en minä muita tähtiä minä en tiedä. Se 7 Otavassa, mitä on ne 7 tähteä, niin ne kiertää ympäri niin kuin kello. Niin kuin kello kiertää. No. Mitä siitä Otavasta katsotti säätä? Mitä siitä katsottiin, eikö niitä tähtiä katsottiin, kun päivän tulee, kun tuolla nuotalla pimeässä oli, menin tuoko katsomaan sinne taivaalla, kun oli selkeä, niin katsomaan, että ruttoko se jo päivä tulee, kun yöllä piti mennä sinne niitä apajia, jotta kun toisia tulee nuottimiehiä, niin viedään niitä parhaita kohti, että mistä parhaiten kalaa saa. No niin sitä yöllä piti mennä sinne Tulilaartiin, että siellä siitä puottaa vedon aikaa, kun se tulee se vedon aika. No niin siitä me aina tuota vain katsomme, niin se kiertää niin kuin kello. Ennen sanottiin, jotta sarvet kun tulee suoraan suveen, niin silloin on nuorien nousun aika, vanhojen vakausvuoro. Ennen sanottiin vanhat, että sarvet suorana suveen. Mikä se linnunrata on? Minä en tiedä, mitä se on se. Kun sitä katsotaan, niin siitä tiedetään, jotta mimmoinen tulee se konsakin aika. Minä en vielä sitä tiedä. Minä en sitä tiedä siitä mitään. Kuule, missä on ukonkaari? Ka se on, kun on niitä vehriäisiä ja ruskeita, se ukonkaarena ympäri kiertää. Ja siitä vettä sieltä järvestä nostaa sinne, että siitä vihmai tulee sen jälkeen. Semmoinen ukonkaari se. En minä muuta tiedä. Mituuli se täällä vihman tuo? Ka konsa mikä. Konsa mistäkö päin tulee. Konsa tulee Luotahelta, konsa tulee täältä, pohjoisesta, koillisesta. A vielä ei muualta, tuolta, konsa mistä päin rupeaa nousemaan, pilvi tai vihma. Tai vielä ei ukkoista jyräjää. Tai tulta iskeytä. Nyt tuo ei ole jyrännyt, kun 2 kertaa hän on jyrännyt koko keväässä. Muuta kuin kylmänä on, jotta